Suomessa on tanssittu kansantanssia, eli tanhua, kautta aikoina, niin pitkään kuin pelimannemusiikki on ollut olemassa. Kun parilla löytyy, alkaa tanssia. Pelimannetansseista muodikkaana on kenties polska, joka oli kovin suosittua erityisesti häätanssina. Kulta-aika oli 1700-luvun keskivaiheessa. Menuetti on kaunis ja rauhallinen tanssi. Se ei ole muuttunut kovinkaan paljon varokin aikaisesta muotitanssista. Valssi on kansantanssissa tanssittu tanssilaji, jonka lähes kaikki tunnistavat. Mazurka-rytmi on tuttu monista vanhasta joululauluista. Siihen on tanssittu tanhuja jo satoja vuosia. Kaustislaisen viulunsoittoon tanssittu polkka on oiva esimerkki keltotanhusta. Suomalainen polkka on vielä hyppyvämpää kuin meidän naapurimaiden veristä. Nelijakoisista tansseista suosittu on myös sottu. Ja siitä Suomessa on löytynyt jenkkaa. Monet kansantanssit ovat lähtöisin muotitansseista. Karjalan alueella suosittu Katrin on matkustanut ranskalaisesta muotitanssista Venäjän kautta suomalaiseen kansanperinteeseen. Katrillille tyypillisiä ovat matala liike ja taikakasvelu. Kansantanssi on tanssittu pitkään vapaana paritanssina, jossa koreografiaa ei ole. Tansseja on sitten alettu kirjoittaa koreografina talteen tanssien mitä yhä. Vanhat koreografiat rakentavat vahvasti parion ympärille ja sisältävät samoja vuoroja kuin paritanssissa. Myös nykykansantanssissa opapari on tärkeä, mutta kuviot saattavat liikkua entistä villimmillä vesillä. Myös vapaata kansantanssia paritanssia tanssitaan nykyään paljon, mutta siihenkin syntyy jatkuvasti uusia ideoita. Nykykansantanssi ei siis ole kokonaan uusia, mutta sen muotoilun koko ajan yhdessä musiikin kanssa.